Pekka 4 vuotta Imatralta mietti, että harrastetaanko dominoinnin yhteydessä seksiä. Mennäänkö ihan naimasilteen? No ei mennä. Sitä voi sitten harjoittaa ihan jossain muualla, ihan kotioloissa ja ystävän kanssa ja kahvitauolla, työpaikalla ja vaikka missä. Mutta ihan täällä kellarissa sitten ei todellakaan nussita, että täällä sitten kidutetaan ja koulutetaan kaikella tavalla, mutta sitten tollainen puuhastelu jätetään sitten ihan sinne muualle. Että näin. Ja itse asiassa tässä on nyt semmoinenkin juttu, että monihan todellakin kuvittelee, että laitetaan se kiva kumihaalari päälle ja mennään sinne kellariin sitten perse pystyssä ja piiskataan ja niin poispäin. Mutta se voi olla monenlaista muutakin asiaa. Esimerkiksi tänään oli eräs henkilö käymässä, joka oli käynyt 5 vuotta psykoterapiassa psykologin, seksuaaliterapeutiksi opiskelleen psykologin vastaanotolla 5 vuotta hänen seksuaalisiin ongelmiinsa hakemassa apua. Mutta kas kummaa hän ei sitten sieltä sitä apua saanutkaan, vaan sitten tällä kellarissa me alettiin työstämään sitä hänen ongelmaansa ihan kunnolla. Ja kas kummaa siinä ei sitten mennytkään, kun ihan muutama tapaaminen, niin hän oli jo kuulemma kuin eri ihminen. Mutta mistä se sitten johtuu? No senhän voi jokainen kuvitella, että jos siellä vastapäätä istuu tuolilla semmoinen, no hei, olen Pirja Kakkonen, kliinisen seksuaalipsykologian terapeutti. Kerros nyt näistä kiikasta. Niin mä luulen, että sellaiselle henkilölle ihan se oma itsensä on hieman vaikeampi avata kuin sitten sellaiselle, kun sä todellakin riisutaan niistä titteleistä, nimistä. Sinun nimelläsi ei ole mitään merkitystä, eikä millään muullakaan ulkoisella asialla. Vain sinun pääkopallasi on merkitystä sen jälkeen, kun astut kellariin. Niin me päästään suoraan sieltä kaiken maailman juttujen kanssa niin kuin ohitse itse asiaan. Ja se, miten se tapahtuu, niin sehän riippuu sitten ihan siitä minusta. Ja näin olen saanut toki kiitosta siitä sitten ympäri maailman, että kuinka ne ongelmat sitten voivatkaan ratketa. Ihan siinä sormia näpsäyttämällä. Niin, ja yksi kundi oli sitten sellainen, joka oli auttamattoman huono näin suomeksi sanottuna sosiaalisesti, eli hänen deittailuelämänsä oli perin kehnoa. No, minähän sitten ihan hänen kanssa mentiin roolileikkejä täällä näin. Leikittiin semmoista tilannetta, että me ei todellakaan tunneta ja me ollaan vaikka sokkotreffeillä jossakin, ollaan kenties drinksulla jossain tai sitten syömässä jossain ja niin poispäin. Ja sitten katsottiin, että miten tämä poika niin kuin normaalisti käyttäytyy ja mitä siinä sitten tulee korjata, miten täytyy keskustella naisten kanssa, miten niin kuin teet itsestäsi mahdollisimman hyvän mielikuvan. Koska välttämättähän ihan niin kuin tahalleen se huono mielikuva ei synny, vaan ihmisillä on joskus ongelmia sitten niin kuin itsensä ilmaisun kanssa. On hirveästi epävarmuuksia ja tämän tyyppisiä asioita, joiden kanssa sitten painitaan täällä ihan kahden kesken. Ja siitä se sitten yleensä parantuu se deittielämäkin. Itsehän on tosi laiska deittailemaan. Mä olin kesällä kolmilla treffeillä ja kas kummaa, yksi heistä oli insinööri, vaikka minä sanoin hänelle jo etukäteen, että minä tiedän jo etukäteen sen, että insinöörien aivorakenne ei ole ihan sitten sen tyyppinen, minkä kanssa minun aivorakenteeni tulee parhaiten toimeen. No, mutta hän sitten intti ja kärtti ja minähän sitten menin syömään hänen kanssaan, mutta voin sanoa, että oli erittäin puisevaa, eikä meillä todellakaan ollut mitään yhteistä eikä muutenkaan mitään keskusteltavaa, mutta toki osaan senkin hoitaa sitten siinä ihan silleen fiksusti. Ai kauhean, joo. Ja ihan semmoiset niinku romanttiset asiat, niin mun mielestä on todella romanttista, jos on hyvännäköinen treenattu kundi esimerkiksi, niin vetää litsarin mua naamaa sen jälkeen kusee suuhun ja istuu naaman päälle ja sanoo, että nuole persettä huora. Niin siinä on mulle esileikkiä sitten ihan tarpeeksi, joo. Että ruusupuskan sijastakin voi tuoda nokkosia. Joo, niistä voi tehdä sitten jälkeenpäin vaikka lettuja. Mutta minä lähden tästä kiitämään tuonne ihanaan sateiseen iltaan. Ai niin, ja sitten multa kysyttiin, että olitko sä kännissä siinä sun edellisessä videossa, jos et tiedä mistä minä puhun, niin katso edellinen videoni, jossa olin koirapuistoreissulla ja mukama kännissä kun sitä kutsutaan näyttelemiseksi ja sehän itse asiassa kännisen esittäminen on yksi haastavimpia näyttelijän
työssä asioita tehdä silleen niin kuin ihan oikein aidon näköisesti, kuten esimerkiksi tuossa putousohjelmassa voimme huomata tältä, mikä tämä roolihahmon nimi nyt olikaan, niin, joka oli sinne hotelli Vantaaseen juuttunut 40 vuodeksi, en nyt muista, Allikaattori, niin hänen esiintymisensä on aika heikkoa. Suosittelisin tulla tänne ihan opiskelemaan sitä, että kuinka sitä ollaan todella töissä. Joo, mutta sellaista niin. Palataan astialle. Joo. Ai niin, mennään käymään vähän täällä. Mä olin ihan täältä ihanasta pervokellarista sitten muutamia vuosia pois, mutta enhän mä osannut olla ollenkaan niin, että mä en pääse ketään kiduttamaan. Enkä kouluttamaan. Hirveän tylsää oli. Ja mulla oli ihan pakko tulla tänne takas. Tämä on mun lempipuuha. Mä aion tehdä tätä ihan, kuulkaa, vanhana mummunakin. Granny. Ai kauhean, mä oon nähnyt kerran yhden elokuvan, missä oli todellakin granny porn. Ja siinä oli sitten semmonen mummu, joka oli niin kuin hampaaton näin, ja sit sai sille, yes, ja, ich liebe den Schwanzen, kannst Siis se oli jotain aika hooseeta. Kyllä sai mummu nuorta orja siinä niin, että vanhakin pillu lätisi niin, että ei ole varmaan ennen lätissykkää, kuulkaa. Mutta nyt ei enää lätistä täällä, vaan toivotan sinulle ihanaa päivää, iltaa, mitä nyt ikinä sitten teetkin siellä. Koitaan mennä ajoissa nukkumaan, että jaksa taas huomenna tehdä töitä ja mennä sivaan ja tekemään ruokaa. Sekin on muuten, mä en ikinä pystyisi siihen, että olisi se ihana rivitalo Espoossa, sitten siihen ne pari kirkuvaa kakaraa ja sitten se ukko siinä, jolleka sitten täytyisi jotain safkaa kokkailla, tai sitten se kokkailisi mulle silleen tosi innoissaan kaiken maailman juttuja. Kuulkaa, minä olen syönyt niin hyvissä ravintoloissa elämäni aikana, että mä tiedän kyllä, miltä hyvä ruoka maistuu, mutta mä en todellakaan jaksa itsekseni näperellä mitään sen tyyppistä kotonani, enkä välitä kyllä muutenkaan. No toki kiva, jos joku tekee ruokaa mulle, mutta mua ei tarvitse sotkea siihen touhuun sit ollenkaan mukaan. No niin, mut hei, ihanaa pervoilua sullekin. Ja muista, elämä on parasta känniä. Ciao!